ja vielä. Norma. Suht norma. Miten toi just tämmönen? Millä todennäköisyydellä saapi tehdä niin vammaisen vehmolle luulta? Niin. Tuo kaveri pitäis näyttää tuolta. Niin. Came from here. Pujirinteellä 2300 ihan näin kevyt korkeus, mutta joo. Siinä äskeisen ylös menneen. Siinä on vähän jotain karttia. Ihan mielettömän hyvää fiilistä. Siis niinku, ei vaan. Ei. Vitsi. Tuomme. Suunnitelma on sellainen, että kiivetään 7-asemalla vissiin tuossa äsken. Seiska-asemalla ja siellä sitten syödä, levätä, sitten herätä taas. Sitten nousta. Eiks jää? Joo. Majesteettinen vuori on piilossa pilvien takana, mutta eiköhän ne pilvit häivy kohta. Tai sitten tulee lisää. Mutta eipä siinä. Lähetään sinne ja torkataan kaljat tuolla ylhäällä. Joo, se on suunnitelma, ei myö jää. Näistä on nyt varmaa.
viikkoa eväs. Joo. Ei voi jatkamaan. Ei tajan näkyy. Joo. Tosiasema, viimeinen asema. Paljon tai 3000? 3100. Enemmän. Tuo alempi oli 3100. No. No. Kuitenkin. Yli 3000. Huipulla ei oo paljon. Ui. Matka. Tarkoitus tässä yöpyä syödä. En tiedä kuuluuko tuo tuuli miten kovaa tuo on, mutta tuota... Se on ihan tosi kova. Iso mieskin meinaa lähteä mukaan. Näin sitä tähän. Vai sitä ruispaloja vaan pitänyt olla. Kello on paljon, kun sä olis. Oli jotain... Joo. Täällä melkein muuten. Tuulee ihan päin. Hyvin nukuttua, kun vettä tuli. Elikkä nyt sitten jatketaan ilman munien sinne kotoa myös. Se on ihan hyvin. Matka on jäljellä. 500. Melkein 600. Joo. Jes. Ah, ei se sen näy. Jes, elikkä täältä mennään alas, niin mennään saunaan. Joo. Ja porealtaessa. Joo. Ah. Mahtavaa. Kotka kiittää tältä illalta. Viime. Tänne melkein. Tulepahan mahtava seikkailu tehty ja suoritettu. Thank you.
Kylpyläkaupunki. Tuossa äsken justiinsa käytiin kylpylässä istuskelemassa. Ulkoilmakylpylä, lämmin kylpylä. Nyt on helvetin hyvää. Niin on. Ihan mahtavaa. Ja kahtakeepa mitkä näkyy. Ylin kerros on. Ylin kerros. Yhdeksäs kerros. Perhe on yeah. Niin. Tuolla oli kuuma ilma lähteistä. Ihan totta kai. Katsotaan mitä täällä on. Isot sappurut. Otetaan sappurut. Ei ku puu. Nampu. Joo. Eiköhän tämä tästä.
on käyty. La cruz de Pinochet. Ei olla rastutti. Whoa.
Mikäs tässä on? Siinä olisi. Mitä moottoria? Sota on se vapistus pelaa. Joo. Proxin peli. Joo. Siinäpä sitä on. Taitokafe. Missä? Sinne. Missä sä olet? Aha, Yellows. Joo, tää on ilmeisesti joku... Adult. Oi, siinä on viite. Eikä korkeinen myös päästä. Kukko on kuulut. Mä ajan sille veivi. Kai? No. Näkyykö mitä? Aa. Helvetin hyviä valokuvia. Nyt loppu loma. Niin, yhtäkkiä vaattava. Töihin minä olen. Lomaan saatana.
kaloja. Maaleita. Aamupala Lawsonilta. Sitten paukitaan kalamarketille. Paukitaan kalamarketti. Samu herkku aamupala. Maaleita. Maaleita. Multivitamiinit. Ja. Parempi. Täältä lähtee. Kaile. Minä en ota ossa aukasta, niin minä oon ihan turha aukasta. Kato. Kato. Mm. Joku on Vihreät en osta enää ikinä enää. Onko paha? Ei tämä mitään herkkua. No sitten se ei tosiaankaan tehdä hyvää sulettaa. Sininen on. Tämä on paras. Mikä on paras? No. Muistakaa tämä. Joo. Eli kello oli kai joku, no reilu 5. Voi 6 sitten. Hyvä latu. Ei vittu, kun me otan. Nyt kalalla koko ajan. Hungry. Onhan mä syö. Niitä syötiin. Tonnikalla on Thank you.
I'm gonna go.
There's beer. And a cold one. These are our last moments here drinking. I bought this plum also. Liquor. Plum. Yeah. There's Karhu. His best friend. Karhu is still hiding here. Otaku. Yeah, it's hiding. Yeah. Otaku. Otaku. Otaku is there. There's Otaku. Yeah, sitting at computer. Yeah. Yeah, otaku and eating those. Yeah. Eating those. It will. And those. But yeah, these are my hangover food for tomorrow. And this is my fun for tomorrow. Who's otaku? And this maybe tonight. If I dare. Challenge. You? Challenge. You should challenge Rina. Yeah. Rina must challenge that. Yeah, challenge. So, here we are and there's our escape road. We go. Yeah. Whoa. We are coming. Täältä me tullaan perkele. Say perkele. Perkele. Yes. Joo. Tuolta me tullaan vittu. Ei päästä ulko-ovesta sisään yöllä yhden jälkeen, että katsotaan nyt sitten sieltä. Aika pitkä matka tuonne alas loppuunsa on, että ei ei hiihä hiihä ylöskin, on pitkä matka. En tiedä. Autotalli on siinä ja putkethan ei kestä roikkumista, ei varmasti.
Sorry. Otaku. Thank you. Otaku. Thank you. Hi. Hi. Hi hi. Hi hi. Joo. Vähän klubilla tämmönen keikka. Joo. Mulla on tämmöset ihmiset housut. En tiedä mistä ne on näin löytyy. Täällä on tuom. Kaikki tuom. Ai niin. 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 Ai niin.